tosiaan vaan omaan pitkän Tero Heinolasta. Ja tuota, nyt olisi tarkoitus puhua tästä, miten se asukkaiden ääni saadaan valtuustoon. Ja tuota, tässä nyt lähinnä vähän omien kokemuksien kautta niin lähdetään niin kuin liikenteeseen. Ja tämä on vähän sellainen vapaampi, että tässä voi sitten muutkin heittää kommenttia. Eli tota, itse mä oon niinku sen lähtenyt siitä, että niinku kuunnellaan ensin ihmisiä, että mikä on niinku siinä kunnassa tarve. Ja itse aikanaan se huomasi sitten, kun meillä oli terveyskeskuksessa oli niinku ilta- ja viikonloppupäivissä, se oli lakkautusvuonna alla, kun meillä on sitten Päijät-Hämeen keskussaara 30 kilometrin päässä, niin päättäjät perusteli, että meidän päivystyksellä, ilta- ja viikonloppupäivystyksellä ei ole mitään tekemistä enää, että siirretään se Lahteen. Ja sitten sen puitteissa niin kun mä olin sitten muihin kuntalaisiin yhteydessä ja siellä oli hirveä huoli tästä, että nyt meiltä viiää päivystys. Ja tuota, sitten mä sitten tota lupasin, että no hyvä on, että minä voin lähteä tekemään sitten tästä aloitetta, että sitä puolustetaan, että, mutta teidän pitää tulla myös mukaan, että mä yksin näistä rupeaisin tekemään. Että ei se ole mikään yhden miehen show, niin tota, sen puitteissa sitten niin kun se, aloite tehtiin ja ruvettiin keräämään adressia. Ja tuota, niin oltiin sitten niin kuin lehdistön yhteydessä siitä. Eli niin kuin, tavallaan niin kuin just siinä, että tulee tämä, että ensin se tarve ja sitten tehdään se aloite ja rohkeasti mukaan vaan. Ja sitten tietenkin tiedotusvälineiden kanssa pitää olla yhteydessä, jotta se tulee laajemmalle tasolle. Ja siitä tuli sitten semmoista keskustelua sitten lehdistön kautta ja vähän niin kuin puolesta ja vastaan, ja se oli niin kuin teki lisää tietoisuutta sille asialle ja eihän siinä mitään, kerättiin adressit ja vietiin sitten tota lautakunnan puheenjohtajalle, sote-lautakunnan puheenjohtajalle, ja sote-lautakunnan sen aikainen puheenjohtaja totesi, kun mä luin sen meidän tekstin sitten, niin että hän on täysin samaa mieltä tästä. No sitten kun tuli lopulta se päätöshetki, niin sote-lautakunnan puheenjohtaja oli kuitenkin eri mieltä meidän kanssa. Että siinä mielessä niin kuin näiden poliittistenkin tahojen kanssa saa olla niin kuin varoilla, että se puhuu ja tekee vähän niin kuin toista. Että tota, se on otettava huomioon. Mutta tota, niin ennen kaikkea sitten ylipäätään siinä aloitteenkin teossa tai siinä, mitä sä haluat niin kuin muutettavan tai niin kuin säilytettävän, mitä milloinkin, niin tota, siinä pitäisi mun mielestä luoda niin kuin hyviä suhteita ihan riippumatta, onko siinä joku puolue tai ajatus taustalla, mutta ylipäätään luoda jonkin sortin suhteita virkamiehiin kiinni, myös virkamiehiin kiinni, että vaikka tässä on huomannut, niin kuin, että virkamiehillä on se oma tahtotila ja tietotila, ja se on monesti on vähän niin kuin eri kuin sitten itsellä tai kuntalaisilla, mutta sitten kun heillekin tuo semmoista kuntalaisten näiden adressien kautta niin kuin tämmöistä painostusta, niin kyllä se mieli alkaa muuttumaan. Tosin se adressi itsessään, tai se aloite itsessään ei vielä takaa, että, se, että näin tulee tapahtumaan, mutta meidän tapauksessa, tässä päivystyksen tapauksessa, niin ilmeisesti poliittisella oli sitten sen meidän mielipiteen takana sitten, että tota, säilyttää se päivystys. Mutta sitten niin kun mä oon sitä itsekseen miettinyt sitten, niin kun, että jos haluaisi jotain uutta luoda kunnassa, niin tuota, siinä pitäisi saada aika suuri niin kun massa taakse. Että siinä mielessä sitten jokaisessa kunnassa on varmasti erilaisia järjestöjä, kaiken maailman reumaliikkeitä ja kansaliit on niin lukematon määrä, mutta että jos ottaisiin tällaisia yhteyttä ja koittaisi luoda vaikka semmoisen oman aloitteen jostakin asiasta, mikä heitä kiinnostaa. Ja sitten on tietysti AY-liike ja sitten tietenkin nämä puolueet, että tota, niin, hekin niin kuin jollakin tavalla mukaan sitten, että jos on joku ajatus, niin sen ympärille sitten rakennetaan luita lihaa ja lopulta se menisi läpi, että se lähtee sitten siitä ideasta sitten. Ja sitten niin kuin sen on huomannut aloitteita tehdessä, että monelta taholta saa yllättävän paljon apuja. Että, vaikka he eivät niin kuin itse tulisi niin kuin nimenä siihen mukaan, mutta muuten niin kuin
apuja löytyy, jos vaan uskaltaa ottaa yhteyttä erilaisiin tahoihin. Ja. No niin. Sitten tietenkin sittenhän on tämä mielenosoitus, sitten aina ei auta se pelkkä aloitteen teko, että joskus meilläkin oli esimerkiksi koulu oli uhan alla, että se koulu oli semmoisella sijainnilla, että se oli niinku loistava sijainti niinku rakennuttaa taloja siihen, että puretaan se koulu pois ja rakennetaan taloja tilalle, siellä on Kymijokin maisema ja noin poispäin, että se oli ihanteellinen paikka. Ja sitten kun me oltiin siinä asuinalueella ja siinä oli myös sitten päiväkoti, joka oli taas homeessa, vanhaan kauppaan rakennettu, niin me loimme sitten tämmöisen ajatuksen, että puretaan se päiväkoti ja perustetaan siihen kouluun päiväkoti plus koulu. Ja ajatuksena, että siinä on vähintään 4 luokkaa. No tämän puitteissa sitten siellä oli aivan valtava painostus siellä toisella puolella kaupunginjohtajaa myöten, niin kuin, että pannaan se koulu nurin ja siirretään Tommolan koulun väki sitten sinne jonnekin muualle. Ja me niin kuin sitten, tai siinä oli itse asiassa vaimo oli semmoinen niin voimatekijä, että se sitten niin kuin yhdessä muiden kanssa niin sitten sai tämän mielenosoitusajatuksen, että pidetäänpäs tästä mielenosoitus. Tämä mielenosoitusmarssi oikeastaan. Ja siinä oltiin sitten sen puitteissa oltiin lehdistöyhteydessä, radio ja televisio. Ja siitä tuli niin kuin aika iso mediatapahtuma ja me saatiin semmoisen 200 marssiaisen, mikä musta oli niin kuin Heinolassa niin kuin aika iso juttu, että siellä ylipäätään marssitaan, koska siellä ei vappunakaan marssittu moneen vuoteen. Ja lopulta se sitten niin kuin käytyi niin, että samalla kun sitten se adressikin luovutettiin sinne marssin yhteydessä, niin tämä meidän koulu pelastui siitä, tehtiin semmoinen niin sanottu Tommola-talo. Tosin päättäjät sitten myöhemmin niin kuin vei sitten 2 luokkaa pois, että sinne jäi niin kuin vain 2 luokkaa, mutta talo säilyi ja sitten se kyllä huomasi, että niin kuin on ottaa näitä vastavoimia huomioon, että kun he kokevat tämän meidän aloitteen semmoisena niin itselleen negatiivisena, niin kuin jotkut oikeistotahot tai jotka puolustivat jotakin toista koulua, koska ne halusivat, niin kuin, siihen syntyi semmoinen niin kuin kaupunkien osien välinen niin kuin, riita oikeastaan, tai ne sai synnytettyä semmoisen, että kun itse niin kuin, mun mielestä kaikki kuntalaiset on niin kuin tasavertaisia, että yhdessä tehdään ja ei lähdetä niin kuin toisiamme vastaan siinä, mutta ne saivat synnytettyä tämmöisen. Siinä pitää olla niinku tarkkana, että sit kun sitä omaa puolustaa niin sanotusti, niin ei lähde niinku pomppimaan toisen varpaille. Se on niinku aika tarkkana oltava. He saivat sitten niinku tämmönen niinku se ikään kuin vastavoima sitten sai sen, että ne sai sen 2 luokkaa pois. Etteipä sitten sitä koko koulua sitten remontoidutkaan, vaan että yläkerta jätettiin täysin niinku tyhjille. Mutta kuitenkin me mielestäni saatiin semmoinen voitto siinä, mikä tavallaan sen todisti, että kyllä niinku ihan tämmöisellä aloitteellisuudella ja asioiden eteenpäin viemisellä, niin sillä on paikkansa ja siihen kuka tahansa voi lähteä siihen, että yksi, ei sen tarkoita kuin se yksi ihminen, kun se saa sen 2-3 ja sitten tulee lisää. Ja eli periaatteessa niinku se ääni tulee sinne valtuustoon myös, että Toki myös niin kuin, tämä viesti näille valtuutetuille ja virkamiehille niin on myös heidän kanssa viestiminen on myös erittäin tärkeää, jotta kun se on niin kuin välitön se keskustelu heidän kanssaan, niin ne tietää mistä niin kuin me, että ne pääsee niin kuin samalle tasolle. Että muuten jos heitä ei oteta siihen mukaan, niin he kokee, että on niin kuin ulkopuolella, että heitä on syrjäytetty. Se taas aiheuttaa negatiivisia tunnetiloja. Ja ne on tärkeää saada mukaan kuitenkin siihen kuvioon. Toisenaan on sitten olemassa, sitten, jos se mielenosoituskaan ei auta, niin sitten on olemassa näitä, mikäs tämä sana nyt oli tämä. Se oli itsekään päin. Kansalaistottelemattomuus, juu. Mutta siitä mulle itsellä kokemusta, mutta mä tiedän, että tässä on varmaan joukossa saattaa olla sellaisia tahoja, jotka on sitä harrastanut, mutta se on varmaan yksi semmoinen konsti, mitä ei pidä poissulkea siitä, jos ollaan tosissaan.
kuin pitää olla. Ja. Sitten kun on syntynyt semmoinen liike jonkun asian puolesta, niin sitten yleensä sen esimerkiksi sen mielestyksen jälkeen niin pitää sitten jälkipuintia ja muistutuksia niille päätteille tehdä, ettei vaan pääse unohtumaan, koska monesti kun sä oot tehnyt jotakin, saanut aikaiseksi siellä ja täällä, ja sitten kun se vähän niin kuin laantuu, niin sitten aletaankin sieltä toiselta puolelta tekemään niitä vastaväitteitä ja vähän niin kuin yritetään niin kuin häivyttää se, mitä ollaan saatu aikaiseksi, niin sitten pitää myös niin kuin seurata sitä päätöksentekoprosessia, että se tulee niin kuin tapahtumaan. Monesti se, kun sä viet sen aloitteen, niin siinä, esimerkiksi siinä, kun sä viet, tehdään, kuvitellaan niin, että sä otat niin kuin, sulla on aloite, sulla on se 2% adressi, niitä nimiä, 2% vaaditaan, että sen pitää puolen vuoden sisällä valtuustossa käsitellä. Niin se on aika pitkä aika loppupelissä, että se tulee sinne mahdollisesti käsittelyyn. Että se unohtuu se koko asia, niin sen pitää olla niin kuin seurata sitä hommaa ja olla tarkkana siitä. Että sun pitää sitten niin kuin tehdä lisää niitä vaikka lehtikirjoituksia tai sitten porukalla tehdä niitä. Että sä muistutat sitä, että niinhän me tälleen sovittiin jo aikaisemminkin, että tämä asia menee eteenpäin. Niin ettei sitä vaan niinku sitten henkäse sitten niinku sen mielestyksen jälkeen, että nyt tuli tehtyä urotyö, että nyt se on tässä ja että se on se seuranta tosi tärkeä, että se voi olla jopa niinku ratkaisevakin siinä päätöshetkellä. Ja no sitten tietenkin jos on nyt saatu jonkun sortin porukka aikaiseksi jonkun asian puolesta, niin hyvä se on jatkaa siitä eteenpäin, eikä niinku jättää sitä asioita sikseen, että ei muuta kuin uusia aloitteita vaan tekemään ja niiden puolesta taistelemaan, että näillä konsteilla se ääni kyllä tulee sinne valtuustoon. Et, ainakin näiden omien kokemuksien perusteella. Et, omia semmoisia aloitteita toki sitten on tullut ihan itsekin tehty, että sitä on niinku semmoisia vähän globaalimpia niinku ilmastonmuutoksellisiakin aloitteita tullut tehtyä ja niihin kerätty adressia, mutta on kyllä huomannut, että kun se ei kosketa niin kuin sitä kuntalaista tai lähi-ihmistä, niin se on kieltämättä hieman paljon hankalampi sitten niin kuin saada sille tukea, mutta ei se ehkä sen vähempi arvoinen niin kuitenkaan ole säätty siellä taustalla. Että toki niitä vaikeampiakin asioita pitäisi meidän pystyä nostamaan sinne myös sinne kuntatasollekin. Tuosta aloitteen, tai noista niin sanotaan adresseja kerätään, niin ennenhän niitä kerättiin torilla ja kauppojen edessä, ja se on ihan hyvä, että silloin saat kontaktin ihmiseen. Nykyään on sitten vielä nämä internettihommat ja sitten niinku, eli adresset.com on yksi semmoinen paikka. Siellähän on toki monta, varmaan niitä on useita kymmeniä tuhansia adressikeräyksiä siellä, että niihin varmaan osa ei pysty niinku ihan vakavasti suhtautumaankaan, mutta silti se on ihan hyvä foorumi käyttää myös sekin. Ja silloin sä laitat sen adressin sinne adressit.comiin, niin ilmoitat sitten tietenkin Facebookissa kavereita, sulla on siellä se kerää se lehdistö. Ja sitten mulla on itsellä ollut tapana semmoinen, että mä oon vienyt se adressikeräys myös niin kuin kauppoihin, tai meillä tässä tapauksessa Siva-kauppoihin. Heillä niin kuin, he ovat niin kuin antaneet luvan, että voit tuoda keräyksen tänne. Ja esimerkiksi tämän päivystyksen puolesta, niin mä en kerännyt muistaakseni torilla yhtään. Siis kun toisenkin kerran joutui keräämään niitä, ilmeisesti virkamiehet, kun he ovat aika uppiniskaista porukkaa niin toisinaan, niin he laittavat uudestaan, että se pitää lakkauttaa se päivystys siellä. Niin silloin pitää kerätä uudestaan niitä nimiäkin siellä. Silloin mä en kerännyt torilla varmaan yhtään. Mä laitoin Sivaa ja mä laitoin nettiin, niin sitten 1400 nimeä tuli ihan niin kuin tälle. Voi sanoa, että se on aika helpolla voi tulla ne nimet sitten lopulta, kun on se asiakin semmoinen tärkeä. Että kyllä niin kuin helpommaksi on vaikeampi enää tehdä näitä asioita. Että niin kuin se, ennen tosiaan joutui tuolla pakkasessa niitä nimiä keräämään, niin ei tarvi sitä käteen. Mutta tokihan se suosittelen myös se torikontakti, ja se on aina tärkeää, varsinkin jos on tarkoitusta vaikkapa luoda itselleen jotain poliittista uraa tai vaikutusta niin kuin vaikka sitten siellä valtuustossa, että varmaan se on niin kuin yksi syy, miksi
miksi itse sitten on nyt siihen valmistuin nyt sitten päässyt. En ole vielä yhdessäkään kokouksessa ollut, että mä annetaan nyt ensimmäinen kokous, että katsotaan miten se lähtee käyntiin. Niin, joo, tämmönen mun piti sitten mainita. Nyt sitten kun näiden aloitteitahan voi tehdä nykyään eduskunnalle, ja ilmeisesti internetissä on nyt toimiva systeemi. Oliko se nyt kansalaisaloite nimellä vai millä se meni? Joo. Kyllä. Ja näköjään helmikuussa alkaa sitten tämmöinen kuntalaisaloite-sivustokin, mikä on niinku suoraan kunnalle, että se on vähän varmaan samalla kuin, tai ei ihan samalla kuin tämä adressit.com, mutta kuitenkin, että se on suunnattu kunnalle. Mä en ole siihen tarkemmin tutustunut sitten, mutta näköjään on aukeaa nyt helmikuussa, että se on varmaan yksi semmoinen kanava, mitä kannattaa hyödyntää. Nyt minä haluaisin kuulla vähän näitä muita esimerkkejä, kun näitä omia, teillä on varmaan itselläkin aika paljon vastaavanlaisia kokemuksia. Ja, no oikeastaan no se tuli nyt tässä mieleen vielä, että kun sen aloitteen tekee, niin tokihan se on hyvä, että saat siihen niinku esimerkiksi valtuutetun mukaan. Sitten niinku sä saat semmoiseen konjunktioon, että se, kun tehdään yhdessä sen joku valtuutetun kanssa tai valtuustoryhmän kanssa, mitä enemmän sen on väkeä, niin aina parempi, niin siinä syntyy semmoinen niinku kuntalaisten ja valtuutettujen välinen niinku keskustelu, mikä muista pitäisi ollakin niinku tässä hommassa. Sen takia ne valtuutetut siellä, niin nehän pitäisi sitä kuntalaisten näitä pitää. Mutta se on vaan monesti sitten, että joissakin tapauksissa että valtuutettu unohtaa sen, että siellä on niinku kuntalaiset hänet luottamuksellisesti niinku edustaakseen niinku kuntalaisia. Mutta sitten se unohtaa sen, niin se pitää meidän välillä muistuttaa sitä. Ihan kelle tahansa voi näin käydä kyllä ihan epäilemättä. Niin onko tämä siellä yleensä hyviä esimerkkejä, mitä olette saaneet aikaiseksi aloitteiden kansalaisvaikutusten suhteen? No niin. Mä kysyn ihan semmoista asiaa, että onko Heinolan valtuustossa nyt ensimmäistä kertaa SKP:n edustaja? Taitaa ainakin SKP:n nimellä olla jo. Kyllä. Onnittelut sinulle. Mutta kiitos Tero tästä avustuksesta ja koskaan.